Minna Kantkila ihan varmasti nousi kapinaan kasvavaa laiteorjutta ja digiorjutta vastaan ja sitä, että joudumme olemaan jatkuvasti tavoitettavissa ja twiittaamaan ja brändäämään itseämme asiantuntijoina ja tutkijoina. Minna, sinä taistelit aikoinaan yhteiskunnallisen tasa-arvon, miesten ja naisten välisen tasa-arvoisuuden puolesta. Me olemme Suomessa sinun päivistäsi lähtien saaneet paljon aikaan, mutta edelleen on paljon tehtävissä. Tasa-arvo ei ole koskaan valmis. Me jatkamme sinun viitoittamaa tietä. Kiitoksia Osviitan näyttämisestä. Hei Minna. Kiitos antamastasi roolimallista tuleville sukupolville. Nykyajan työelämässä ihmisellä ja naisella on mahdollisuus sovittaa yhteen työ ja perhe. Mutta edelleen nykyajan teknologistuva ja globaalistuva työelämä, siellä on myös uhkia. Me tarvitsemme edelleen epäkohtien esilletuojia, edunvalvojia ja esikuvia suomalaiseen työelämään. Tervetuloa Työmurroksen mestarikurssille keskustelemaan työn tulevaisuudesta.